Aamu on usvainen. Kosteusvaurio on siirtänyt säätien ompelijan muualle. Baarit ovat sulkeneet ovensa. Aasialaiset munuaishoitolat, kampaamot ja tatskaliikkeet eivät ota asiakkaita näin aikaisin. Kariutuneet toiveet valuvat kusivanana flemaria alas Hesarille. Hurstin valinta Hesarilla aukenee vain keskiviikkoisin ja perjantaisin. Seinästä saa fyrkkaa yötä päivää. Lippakioskin suojassa varhainen rollaattorinainen on voittanut paalupaikan leipäjunossa. Lähellä kasvavan lehtipuun silmut ovat puhjenneet. Liikennevalot vaihtuvat punaisiksi. Viikonlopun hiipiessä aamujurrissa kallioon minä ylitän kadun. Kirsikkapuut kukkivat karhupuistossa.